Ilmatorjunnassa lentävän maalin tarkkojen sijaintitietojen mittaaminen on jo lähtökohtaisesti haastavaa. Vielä vaikeampaa on määrittää, mihin ilmatorjuntatuli todellisuudessa osuu. Tieto, joka on välttämätön tulen tehokkaalle suuntaamiselle. Toisen maailmansodan aikana nämä vaikeudet korostuvat entisestään, kun pommikoneiden lentonopeudet ja korkeudet kasvavat nopeasti. Yksi tähän kehitetty apuväline on kinoteodoliitti, jossa yhdistyy kamera ja kulmanmittauslaite. Myös Suomi hankki muutaman tällaisen laitteen jatkosodan aikana. Kävimme Hyrylän ilmatorjuntamuseossa tutustumassa tähän kiehtovaan tarkkuusinstrumenttiin. Video on tehty yhteistyössä Ilmatorjuntamuseon kanssa. Ilmatorjunnassa lentävän maalin tarkkojen maalitietojen tuottaminen on lähtökohtaisesti monimutkainen mittausongelma. Toisen maailmansodan aikaan lentokoneen sijainnin mittaamiseen käytettiin erilaisia optisia stereoetäisyysmittareita ja radioluotaimia eli tutkia. Ampuma-arvoja laskettiin mekaanisilla keskuslaskimilla. Jokaiseen vaiheeseen sisältyi epätarkkuuksia ja mittaustuloksien varmentaminen oli vaikeaa. Jos lentolaitetta yritti ampua, niin osumakohtien näkeminen ja tulen korjaaminen oli vielä hankalampaa. Laskennallisesti taivaalle lauottiin tonnikaupalla rautaa jokaista alasammuttua konetta kohden. Arkinen vertailu. Ampumaradalla joku voi olla näyttötaululla osoittamassa osumakohtia, mutta ilmatorjunnassa taivaalle ammuttaessa se ei oikein onnistu. Lähi-ilmatorjunnassa voi käyttää valojuovia, mutta korkeuden kasvaessa niiden näkyvyys ja tarkkuus ei riitä. Raskas ilmatorjuntapatteri ampuu kolmiulotteiseen tilaan, jossa on huomioitava myös aikavektori. Sodan aikaisen raskaan ilmatorjuntapatterin toiminta karkeasti esitettynä. Optinen mittaaja ja tutka seuraavat maalia joko yhdessä tai erikseen. Seurannan tiedot syötetään keskuslaskimelle, joka laskee maalin sijainnin, korkeuden, nopeuden ja suuntiman. Sen perusteella keskuslaskin laskee ennakon, tykeille suuntausarvot ja ammukselle asetetaan räjähdysaika. Saadakseen osumia, tykkien suuntaus ja ammusten lentoaika ennakkopisteeseen pitää laskea täsmälleen oikein. Jos pommikoneen nopeus on maltillinen 300 km/h ja granaatin lentoaika 15 sekuntia, niin kone ehtii tykin laukaisun jälkeen lentää yli kilometrin ennen kuin ammus saavuttaa sen. Pommikoneen tuhoamiseksi jopa raskaan 88 millisen ilmatorjuntatykin ammuksen pitää räjähtää alle 20 metrin päässä maalista. Tulenjohto pyrki räjähdyshattaroista laskemaan osumien sijainnin ja korjaamaan tulta. Niiden mittaaminen oli vielä epätarkempaa kuin lentokoneiden. Teodoliitti on kääntyvällä kaukoputkella varustettu kulmanmittausinstrumentti. Näitä käytettiin ennen vanhaan laajasti maanmittauksessa.
Laitteen periaate on varsin yksinkertainen. Tiedetään teodoliitin tarkka sijainti. Kääntyvän kaukoputken tähtäinristikon läpi katsotaan kohdemerkkiä. Laitteen mittaristolta saadaan tarkat sivu- ja pystysuunnan kulmatiedot. Tätä toistamalla laadittiin tarkkoja koordinaatistoja, joiden pohjalta piirrettiin maastokarttoja. Teodoliitilla oli myös muuta käyttöä. Esimerkiksi armeija hyödynsi niitä meteorologisissa mittauksissa. Säähavaintopalloa seurattiin teodoliitilla ja minuutin välein kirjattiin kulmatiedot. Säähavaintopallon nousunopeus on vakio, niin pallon suunnanmuutoksista pystyttiin päättelemään ilmakerrosten tuuli- ja lämpötilatietoja. Kinoteodoliitissa tekniikka on viety askelta pidemmälle. Kaukoputki on laadukkaampaa optiikkaa ja laitteeseen on lisätty kinofilmikamera, joka tallentaa filmille aikaleiman ja laitteen koordinaattitiedot. Laite on periaatteessa varsin yksinkertainen, mutta kyseessä on ehdoton tarkkuusinstrumentti. Askania KTH41 mittausvirhe 20 kilometrin etäisyydellä on alle 5 metriä. Suurin sodanaikainen valmistaja oli saksalainen Askania-Werke AG. Se valmisti muitakin vastaavia tieteellisiä erikoisvälineitä, optiikkaa, gyroskooppeja, navigointilaitteita ja teollisia mittareita. Kinoteodoliitin varsinainen käyttötarkoitus ilmatorjunnassa on varmistaa etäisyysmittauksen oikeellisuus. Lentokoneisiin on helpompi osua, kun edes suurin piirtein tiedetään, mihin omat tähtäimet osoittavat. Kinoteodoliittimittaus suoritetaan 2 tai joskus 3 pisteestä samanaikaisesti. Mittauslaitteella on vakioidut paikat 1-2 kilometrin etäisyyksillä, eli keskinäinen kantaetäisyys tiedetään tarkasti. Mitä etäämällä toisistaan, niin sitä tarkempi mittaustulos. 2 hengen miehistö. 1 seuraa maalin sivusuuntaa ja toinen seuraa maalin pystyakselia. Mittauksessa käyttöhenkilöt pitävät tähtäimien läpi kohteen jatkuvassa seurannassa. Kauko-ohjattu kamera laukeaa molemmissa laitteissa yhtä aikaa. Kummankin laitteen filmille tallentuu kohde, teodoliitin sivu- ja pystykoordinaatit sekä aikaleima. Kun filmi kehitetään, niin filmiruudulla tosiaan näkyy kuvattu kohde, aikaleima, ruudun järjestysnumero, sivuttainen asteluku ja pystysuuntainen asteluku. Kinoteodoliittien keskinäisestä kantaetäisyydestä ja valokuvien kulmakoordinaateista ja aikaleimasta voidaan matemaattisesti laskea maalipisteen 3D-sijainti, eli suuntima, korkeus, kalteva etäisyys ja vaakaetäisyys. Peräkkäisistä mittauksista piirretään pisteanalyysi eli planssi. Yksinkertaisimmillaan laitetta käytetään etäisyysmittaajien ja tutkamittaajien kouluttamiseen. Koulutettavat mittaavat lentokoneen etäisyyttä ja kinoteodoliitin kuvista tarkistetaan mittaustulosten oikeellisuus. Monimutkaisemmassa mittauksessa valokuvataan myös keskuslaskimen ja tykkien asetukset. Enimmillään kinoteodoliitin lisäksi laukaistaan 16 kameraa kerralla, laskimella 7 ja jokaisella tykillä 3. Saatuja aikaleimaan sidottuja mittaustuloksia verrataan tykeltä ja tulenjohtolaitteelta valokuvattuihin arvoihin, niin saadaan kalibroitua niiden ampuma-asetukset. Pullonkaulana kinoteodolin käytössä on tietenkin menetelmän auttamaton hitaus. Kuvat pitää kehittää ja jokainen mittauspiste merkitään yksi kerrallaan tasolle.
Siihen saattoi mennä muutamakin päivä. Kinoteodoliittia ei voi käyttää taisteluammunnoissa, ainoastaan koulutukseen ja järjestelmien kalibrointiin. Teoriassa voi mitata myös ilmatorjunnan räjähdyshatturoita ja poikkeamaa maalista, mutta kovin yleistä se ei ainakaan Suomessa ole koskaan ollut. Saksalaiset käyttivät kinoteodoliittiä myös V1 ja V2 aseiden kehittämisessä. Niillä tarkkailtiin rakettien lentoreittejä. Saksa oli johtava kinoteodoliittien käyttäjä, mutta ei ainoa. Brittien arkistosta löytyy kiinnostava valokuva, jossa alueellisten puolustusjoukkojen naissotilaat operoivat hyvin selkeästi Askania kinoteodoliitin näköisellä mittauslaitteella. Talvisodassa oli jotenkin pärjätty vanhanaikaisella ilmatorjuntakalustolla, mutta kaikille oli selvää, että myös ilmatorjuntaa on modernisoitava. Suomessa oltiin tietoisia saksalaisten käyttämistä optisista tallennuslaitteista. Kesällä 1941 Ilmavoimat sai parikin tarjousta erilaisista kino- ja fototeodoliiteista. Kauppoja ei kuitenkaan vielä tuolloin syntynyt. Sodan jatkuessa hankittiin uutta ilmatorjuntakalustoa. 1943 Saksasta saatiin ostettua muutama raskas ilmatorjuntapatteri, jotka oli varustettu radioluotaimilla sekä moderneilla lambda-laskimilla. Saksalaiseen ilmatorjuntadivisioonaan kuuluu ainakin yksi kinoteodoliitellä varustettu mittausosasto, joka kiersi yksiköissä kalibroimassa järjestelmien tarkkuutta. Keväällä 1943 suomalaiset tutustuivat osaston toimintaan Kemijärvellä ja saman vuoden elokuussa saksalainen komennuskunta saapui vastavierailulle Helsinkiin. Saksalaisten kalustolla testattiin yhden raskaan 88-millisen patterin etäisyysmittausta ja saadut testitulokset olivat aika masentavia. Tarkkailussa selvisi, että etäisyysmittaukset heittivät hyvissäkin olosuhteissa jopa satoja metrejä. Syyskuussa 1943 suomalaiset tilasivat kiireesti Askania Verkkeltä 3 KTH-41 kinoteodoliittia. Laitteet saapuvat maahan toukokuussa 1944. Uuden kaluston käyttöönotossa meni aikansa ja raskaiden ilmatorjuntapatterien systemaattinen tarkkuutus aloitettiin heinäkuussa. Valitettavaa on, ettei laitteita saatu käyttöön ennen Helsingin suurpommituksia helmi-maaliskuun vaihteessa 1944. Näiden puute oli todennäköisesti yksi syy, miksi kaupungin ilmapuolustus keskittyi ampumaan sulkutulta. Viholliskoneet yritettiin vain käännyttää pois, seurantatulta ammuttiin vain, jos kone ei suosiolla kääntynyt. Tulenjohdon tarkkuus ei ollut riittävä jatkuvaan tarkkaan torjuntatuleen, varsinkaan pimeässä. Se täytyy ilmatorjunnan kehuksi sanoa, että kun kerran sulkutuli oli valittu taistelutavaksi, niin se toteutus sitten kyllä vietiin äärimmäiseen huippuunsa. Askania ja KTH-41 kinoteodoliitit palvelivat Suomen puolustusvoimissa pitkään vielä sodan jälkeenkin. Kojeet lähetettiin niinkin myöhään kuin 1969 Askania ja Verkken tehtaalle perushuoltoon. Kinoteodoliitilla oli merkittävä rooli ilmatorjuntamiesten koulutuksessa, niiden avulla tarkistettiin etäisyysmittausten paikkansa pitävyys. Hyrylän varuskunnan ympäristössä oli 3 kantamitattua vakiopaikkaa käyttöharjoituksia varten. Lohtajan kovapannusammunnoissa kinoteodoliitteja käytettiin ilmatorjunta-ammuntojen valmisteluun ja järjestettiin eri yksiköiden välisiä etäisyysmittauskilpailuja. Myös lohtajalla oli valmiit tarkasti asemoidut kiinteät alustat laitteille.
Laitteet oli isossa käytössä muuallakin maailmassa. Muun muassa NASA käytti Askania-kinoteodoliittejä laajasti rakettien kehitysohjelmassa 70-luvulle saakka. Tekniikan kehittyessä ilmatorjunnan tarkkailussa siirryttiin 1970-luvun lopulla suuriin optisiin TV-kameroihin ja muutamien kehitysvaiheiden jälkeen nykyisiin digitaalisiin osumanilmaisimiin. Etäisyyden mittauksessa laserlaitteet ovat syrjäyttäneet optiset mittaimet. Yksi tällainen Askania KTH-41 on näytillä Hyrylän ilmatorjuntamuseossa. Vaatimattoman näköinen laite ei tietenkään saa samanlaista huomiota kuin näyttävät tykit ja ohjukset, mutta on yhtä kaikki tärkeä osa ilmatorjunnan historiaa.